Puut. Suomalaiset puut. Kaikki rakastavat niitä. Kaksi vanhaa tukkijätkä istuu tummetessa illan. Ei ole muuten monta niin hienoa asiaa kuin on suomalainen metsä. Hän on oikeassa. No joo. On tietysti Pink Floydin 70-luvun tuotanto, ensisuudelma tai nopea internetyhteys, mutta toisin kuin niitä, metsää riittää. Suomen valtiolla on nimittäin laitos nimeltä Metsähallitus, joka omistaa 12 miljoonaa hehtaaria puita ja järviä, eli 1/3 koko maasta. Mikä voi kuulostaa vähältä, mutta kokeilkaa ajatella se näin. Suomen koko maasta on Metsähallituksen omistama aluetta yhtä iso siivu kuin Zen Cafeessa on Samuli Putroja. Se on siis samankokoinen alue kuin Pohjois-Korea, joskin suomalainen metsä on teknologisesti kehittyneempi ja merkittävästi vähemmän diktatuuri. Ainakin toistaiseksi. Metsähallitusta nimittäin kontrolloi ja siten näitä metsiä ja vesiä hoitaa organisaatio nimeltä Maa- ja metsätalousministeriö. Se vastaa siitä, että metsillä tehdään rahaa. Ja kuten tiedätte, rahaa Suomessa nyt tarvitaan ja paljon. Kansantalous jumittaa, mutta metsätaloudella menee lujaa. Hallitus on lisäämässä hakkuita biotalousinvestointeja varten ainakin 1/4 nykyisestä. Kiinalaiset ovat vihdoin mieltyneet vessapaperiin ja nettikauppa pahvipakkauksiin. Aivan. Kuulitte oikein. Kiinalaiset ovat vihdoin mieltyneet vessapaperiin. Ja jos jossain on miljardi takapuolta vailla pehmeää suomalaista kosketusta, maa- ja metsätalousministeriön kannattaisi. Ei, maa- ja metsätalousministeriön velvollisuus on todellakin kyykistyä pyyhkimään. Mutta Suomessa on myös ympäristöministeriö. Se on vähän kuin maa- ja metsätalousministeriön heiveröinen, mutta hyväsydäminen kaksoisveli. Ympäristöministeriön tehtäviin kuuluu pitää huolta, ettei luonnon monimuotoisuus vaurioidu, järvet rehevöidy tai liito-oravat kuole missään Suomen metsissä, mikä on tismalleen se syy, miksi kukaan ei pidä siitä. Ympäristöministeriö on siis byrokraattis-hallinnollinen vastine kaikelle sille, mitä tämä edustaa. Joten tuosta perspektiivistä on täysin ymmärrettävää, että esimerkiksi Juha Sipilän hallitus aikoi heti ensitöikseen lakkauttaa sen, mikä ei kuitenkaan onnistunut, koska, no joo, ympäristöministeriön lakkauttamisella on kyllä aika paha klangi kenen tahansa mielestä. Sen sijaan eduskunta sai tällä viikolla eteensä hallituksen lakiesityksen, jossa se muuttaisi Suomen luonnon osakeyhtiöksi. Eli minkä aiemmin tunsit nimellä Takapihan metsä, olisi nyt Takapihan metsä Oy. Mikä kuulostaa täysin surrealistiselta, koska sitä se on. Ja tämän firman metsät olisi ympäristöministeriön sijaan maa- ja metsätalousministeriön valvonnassa. Mutta älkää käsittäkö väärin. On esimerkiksi ihan oikeasti ongelma, että juuri kun kiinalaiset mieltyvät vessapaperiin, meidän kykyämme kaataa puita rajoittaa kaikenlainen liiallinen luonnonsuojelu, kuten tässä selittää yksi keskeisistä metsätalousasiantuntijoistamme. Ja nämä lakipykälät on tehnyt ihmisen elämä hyvin vaikeaksi. Kiitos. Teuvo Hakkarainen perussuomalaisista. Aivan. Viitasaarelainen metsätalouden asiantuntija ja liikemies Teuvo Hakkarainen kertoo tässä niistä ongelmista, joita metsäteollisuus Suomessa tänä päivänä kohtaa. Hallituksen tavoitteena on turhan sääntelyn purkaminen ja hallinnollisen taakan keventäminen. Ja olit Hakkaraisesta mitä mieltä hyvänsä, hänen viestinsä on vahva ja selkeä. Turha sääntely pois. Liito-oravan lisääntymis- ja levähdyspaikkaa koskevasta rajausmenettelystä luovuttaisiin. Vahva ja selvä viesti. Liito-oravat pois. Näistä uhanalaisista eläimistä on semmoinen kirjakin olemassa, tuommoinen kuin Raamattu. Okei. Jatka toki. Kattelin sitä, joskus en kokonaan lukenut sitä. Teuvo, voi olla ihan hyvä tuohon liittyen luonnonsuojeluoppaaksi. Se on kuitenkin kirja, jonka alkupuoliskolla hukutetaan koko maailma. Mutta siinä oli semmoinenkin elukka, joka menee raatoon. Mä en tiedä enää ollenkaan, miten tämä liittyy metsätalouteen. Otetaanpa esimerkiksi niin, että Hakkarainen uinahtaa tuohon ja heitetään tuonne luontoon se.
Siis, hetkinen. Kuka tässä heittää kansanedustajaa sinne luontoon? Ja miten tämä liittyy Raamattuun tai metsien suojeluun? Niin viikon sisällä se uhanalainen eläin tulee, vaikka silmästä menee sisään. Oota. Siis makaatko sä siellä viikon siellä metsässä? Mulla on nyt suuria vaikeuksia ymmärtää tätä sun valitsemaa vertausta. Kyllä se sieltä löytyy jostakin, mutta näitä suojellaan olematonta. Joo, juuri näin. Kiitos Teuvo, eli olemattomia suojellaan. Mutta viesti on vahva ja selvä. Lakipykälät ja ehkä myös sammaleissa viikkokausia makailevat teohakkaraiset ovat metsien tehokkaan hyötykäytön esteinä. Minkä hallitus haluaa muuttaa? Metsähallituksen puukaupan yhtiöittäminen eteni tänään eduskunnassa, kun maa- ja metsätalousvaliokunta jätti mietintönsä metsähallituslain uudistamisesta. Aivan niin. Tällä viikolla maa- ja metsätalousvaliokunta sai siis viimein käsiteltyä hallituksen lakipaketin, joka suuresti myllää sitä, miten Suomen luontoa tästä eteenpäin paitsi suojellaan, myös myydään. Mutta onneksi, jos ympäristöministeri Kimmo Tiilikaista kuuntelee, mitään eduskunnan mietintöjä ei edes tarvittaisi, koska laki on ehkä paras laki koskaan. Siinä liiketoiminnan harjoittamisessakin, mikä on vain siis osa Metsähallituksen toimintaa, niin kyllä siinä liiketoiminnassakin otetaan huomioon biologinen monimuotoisuus, Kuten kuuluukin, hienoa. luonnon virkistyskäyttö, työllisyyden hoito, Otetaan huomioon myös joulukuusien tuotanto, suunnistus, saamelaiskulttuurin ja poronhoidon edistäminen entit, metsuriseksuaalit, ja sitten myös se matkailuelinkeino. eli esimerkiksi kusiaispesässä istuminen. Metsähallitus siis tuottaa jatkossakin kaikkea sitä hyvää, mitä siltä odotetaan. Juuri näin. Eli kaikki varmasti kannattavat näin hienoa uutta lakia. Jälleen voitto Sipilän hallitukselle. Tässä on kuulkaa nyt 121 000 suomalaisen allekirjoittama adressi. Tässä lukee, Suomen luontoa ei saa yhtiöittää. Päätyvätkö valtion rannat, vesialueet ja metsät kauppatavaraksi, kun Metsähallituksen hakkuuliiketoiminta yhtiöitetään omaksi osakeyhtiökseen? Äärimmäisen lyhyessä ajassa kerätty nimiä jo 121 000. Metsähallituslain uudistus herättää huolta useissa järjestöissä. Okei. Eli siis tätä uutta lakia tuntuvat vastustavan lähes kaikki, niin oppositiossa, kaduilla kuin järjestöissä, aina Greenpeaceista, ja tämä on totta, maa- ja metsätaloustuottajan keskusliittoon, eli juuri niiden sammaleissa makaavien puunkaatajien etujärjestöön. Mikä herättää tietysti kysymyksen, no mistä tässä laissa sitten oikeastaan on kyse? Laissa on kyse siitä, että metsätalous piti tehdä siis piti mahdollistaa metsätalouden konkurssi. Mitä? Hetkinen. Siis Suomen metsätalous on konkurssi. Ihan oikeasti. Ja tämä on totta. Se syy, miksi hallitus niin innolla haluaa muuttaa Suomen luonnon osakeyhtiöksi, on se, että se voi sitten mennä konkurssiin. Ja tiedän, tämä kuulostaa niin absurdilta, että sitä ei voi selittää mikään muu kuin että EU on jotenkin tässä mukana, mikä on tismalleen niin. No, niin tässä on kysymys siitä, että Suomen lainsäädäntö saadaan Euroopan unionin kilpailulainsäädännön mukaiseksi ja ei synny tällaista valtiolle kohtuutonta oman yrityksen niin kuin kilpailuetua, vaan ollaan samalla viivoilla sitten yksityisten yritysten kanssa. Eli meillä on tämä vuodelta 2007 jo olemassa komission päätös, jossa niin kuin todetaan, että tämä suomalainen liikelaitos laki on tässä mielessä, ei ole niin kuin kelpo ja relevanttia. Ei ole relevantti, mutta sehän on kaikkein eniten aiheeseen kuuluva kärsäeläin. Okei, eli metsälakihankkeessa oli hallituksen mukaan kyse siitä, että EU:n komissio on käskenyt meitä luomaan valtion metsä- ja järvibisnekselle oman osakeyhtiönsä, joka voi mennä konkurssiin. Mikä on fakta, jota ei ollenkaan vähennä se,
ettei se ole mikään fakta. Toisin kuin hallitus väittää, komissio nimenomaan totesi jo vuonna 2008, että ei ole olemassa mitään yleistä EU-sääntöä, joka vaatii taloudellista toimintaa harjoittavien valtionlaitosten yhtiöittämistä. Ihan varmuuden vuoksi komissio kumosi väitteen jo toistamiseen viime joulukuussa. Eli valtion peruste luonnon muuttamiselle osakeyhtiöksi on ontunut vuodesta 2008. Ja sen tekee vielä kummallisemmaksi se, että AB Suomen Luonto Oy ei lain muuttajien mielestä edes muuta yhtään mitään, sillä yhtiön maat ja metsät säilyvät edelleen valtion omistuksessa. Et jos tästä yhtiöstä halutaan myydä yksikin osake, eduskunnan täytyy tehdä siitä päätös. Ja mehän tiedämme, ettei eduskunta koskaan myisi valtion yhtiöitä. Mutta kaikista tärkeintä on se, että luonnonsuojelualueita, meidän kallisarvoisia järviämme ja metsiämme, ei edelleenkään alisteta mammonalle. Meillä on valtion mailla alueita, joilla on selvä suojelurajoite, kansallispuistot, luonnonpuistot, muut suojelualueet. Ja tämä on niin selvä asia, että hallituksen lakiesityksessä todetaan 3 kertaan, että, ja sitaatti, julkisten hallintotehtävien hoitoon tarkoitetulla valtion maa- ja vesiomaisuudella ei ole tuottovaatimusta. Ja maa- ja metsätalousvaliokunnan puheenjohtaja keskustan Jari Leppä vielä erikseen korosti, että luonnonsuojelualueella ei sitten tehdä rahaa. Koska meillä on olemassa luontopalveluiden tase, jossa siis ei ole mitään tuottovaatimuksia, sille ei aseteta tuottovaatimusta, jotenka se jää sinne olemaan ja ilman tuottovaatimusta. Korosta sitä, että sinne ei olla tuomassa tuottovaatimusta. Okei. Eli tuottovaatimusta ei ole. Paitsi, että juuri Jari Lepän johtama maa- ja metsätalousvaliokunta teki lakipakettiin muutoksen, jossa lause ei tuottovaatimusta muutettiin muotoon ei lähtökohtaisesti tuottovaatimusta. Ja pysähdytään tähän hetkeksi. Ei lähtökohtaisesti tuottovaatimusta on aika paljon eri asia kuin ei tuottovaatimusta. Itse asiassa lähtökohtaisesti on sana, joka muuttaa merkityksen jokaisesta lupauksesta, mihin se livautetaan. Miettikääpä vaikka. Lupaan rakastaa myötä- ja vastoinkäymisissä lähtökohtaisesti. Opintotuesta ei lähtökohtaisesti leikata. Me partioidaan kadulla, emmekä lähtökohtaisesti ole hakkaamassa ketään. Minä lupaan ja vakuutan kaikki valtian ja kaikki tietävän Jumalan edessä olevani Suomen valtakunnan luotettava ja uskollinen kansalainen lähtökohtaisesti. Okei. Valtaosa huomiosta on keskittynyt siihen, että kohta meidän metsät muutetaan osakkeiksi ja myydään eniten tarjoavalle. Ja siihen, että tässä laissa siirretään ympäristöministeriön valvonnasta miljoonia hehtaareja metsää ja vesistöjä maa- ja metsätalousministeriölle ja samalla niille asetetaan ensimmäistä kertaa tuottovaatimus. Ja lopulta ympäristöministeriön valtaa ja rahoitusta vähennetään niin paljon, että se voi kohta enää näperellä vain luonnonsuojelualueiden kanssa. Ja siitä tulee ensimmäistä kertaa historiassa organisaatio, joka on tismalleen yhtä hölmö kuin sen mainosvideot. Hylje! Hyvää työtä, tyypit. Ja tämä on se pointti. Mikään tässä metsähallituslaissa ei ole edes uutta, vaan Suomi on aiemminkin tehnyt taloudellisesti vaikeassa tilanteessa lain, jonka tarkoituksena on puristaa Suomen luonnosta rahat irti. Ja sen lain nimi on kaivoslaki. Ja se on usean asiantuntijan mukaan paskin laki, jota ihmiskunta on vanhan testamentin jälkeen kirjoittanut. Niin, Suomi etsii nyt kiihkeästi uusia teollisuuden aloja tämän Microsoftille myydyn Nokian ja hiipuvan metsäteollisuuden jälkeen. Ja nyt on ilmeisesti yksi lupaavimpia alueita ollut tämä kaivosteollisuus. Me teimme kaivoslain, joka joidenkin arvioiden mukaan on maailman paras kaivoslaki kaivosten perustajien näkökulmasta katsottuna.
Aivan niin. Vain 5 vuotta sitten Suomi sääti lain, joka käytännössä antaa suomalaisten mineraalivarat kenen tahansa louhittavaksi. Ja kuten nyt, laki säädettiin siinä toivossa, että edes jotenkin sen avulla saataisiin luonnosta irti enemmän rahaa. Hyöty näistä luonnonvaroista, niihin luonnonvaroihin sisältyvä taloudellinen ylijäämä valuu ulkomaille eikä tule tämän maan itsensä hyödyksi. Suomessa olevat mineraalit ovat koko maailman yhteistä omaisuutta ja kuka tahansa saa tulla. Suomalaisilla on niihin mitään etuoikeutta. Eli on mahdotonta sanoa, kuinka hyvä tai huono laki Metsähallituslaista on tulossa. Ehkä 120 000 sitä vastustavan suomalaisen pelko on ylimitoitettu. Mutta jos katsoo, miten nämä hommat on aiemmin mennyt, niin ei se hyvältä näytä.